Nyt tekee tällaisia hienoja temppuja. Sä tiedät sen kysymättäkin. Elämän ohjeita älä kysy räppäriltä. Saati sit rockarilta, ne on koppavii. Kun näet mut telkkarissa, laitat toosakiin. Sä et tahdo sitten sun poika lapselles. Se voi jalkaa tarhata teidän katselee. Lähtee himasta syljeskelee. Tekee ihan mitä vaan sen yhtyy eteen. Leikkaa keesin, imee spadduu. Sen huoneesta lähtee hirveä katku. Eikä se edes vastaa kun kysytään. Ja mikä pahinta, niin se on pysyvää. Ei pahemmin viittaa, vaan kiroilee. Rehtorin kanslias vinoilee. Eikä sekään taida pysyä enää salas sult. Mitä niiden keikoilla tapahtuu? Ei se oo meidän syy. Mä näin jo elämäni kyllästyy. Me tehdään just mitä halutaan. Eikä huomisesta oo hajuutaan. Tästä voi video. Ei se oo meidän syy. Mä näin jo elämäni kyllästyy. Me tehdään just mitä halutaan. Eikä teidän kuulu tajuukaan. Heittäkää ne kiinni. Hei. Nyt se kiertää maata ja mantuja. Niis illois saattaa tapahtua ja sattua, jos ei pysy skarppina. Mut niillä on selitykset jo valmiina. Ne esittelee lynkauslauluja, hyvinvointiyhteiskunnan kauhuja. Ryhdistäytyy ehkä sitten aikanaan. Vielä sekoilee bisse palkalla. Nyt on lähellä ison maailman meininki. Niillä on kuulemma jo levydiilikin. Vaik Lontoo taivu ei, koko maailma imee niistä vaikutteita. Sun muksus muiden mukana. Se ei halu olla kukaan. Ja taas välit vanhempiin tulehtuu ja ympyrä sulkeutuu. Ei se oo meidän syy. Mä näin jo elämäni kyllästyy. Me tehdään just mitä halutaan. Eikä huomisesta oo hajuutaan. Ei se oo meidän syy. Mä näin jo elämäni kyllästyy. Me tehdään just mitä halutaan. Eikä teidän kuulu tajuukaan. Ei se oo meidän syy. Mä näin jo elämäni kyllästyy. Me tehdään just mitä halutaan. Eikä huomisesta oo hajuutaan. Ei se oo meidän syy. Mä näin jo elämäni kyllästyy. Me tehdään just mitä halutaan. Eikä teidän kuulu tajuukaan. Aika matkustaa. Uudet seudut retkikuta nähdä saa. Ja kartoittaa. Mikä biitti? No tää biitti, jonka päällä on keskeni. Mitä helvetti ihmetteli? Tää on se retki ja valoviidakko. Vetsi sampeli, kapelimestari, kapteeni niinku Petteri. Mikä pingu repeli? Etelänapa mantere, perkele muutautumiskykyinen kuin Eki Mantere. Rauhanomainen Odyssey ja ei sota tantere. Valloitus mielessä lainkaan. Ei sota retki, ei marssi vaan harhailu tarkoitus pitkästä aikaa. Uusia mantuja tarpoon metsiä toisissa tähdistöissä. Uusia palmuja, aapoja, etsiä lajeja. Oi, nyt tuli materiaali. Ei vitsi, mun pappi. Uusi matka suureen tuntemattomaan.
Pieni missing link isi kehittelee ihmeellisiä keinoja löytää ne lähteet. Irrotta köydet ja lähdet kohti uusia ulopuolta.